Hirvee, hampaat on lähti tästä, sain vanilähetyksen ja olisi nyt tarkoitus tämän aukasta ja katsoa, mitä pitää sisällä. Otetaanpa tästä peacemakeria. Sieltä auki hustukka ja täällä olisi kirjekin. Hampaat on lähti lukee siinä, joten otetaanpa se ensiksi esiin. Jahas, täällä on yksisarvinen sarvi pystyssä uljaana seisoo. Jahas, mitäs täällä on? Täällä näyttäisi olla kaksi kappaletta että preservatiiveja. Eli jos et tiedä mitä preservatiivit on, niin sitten vaan kohdettamaan. Hirveen! Terveiset täältä joen suusta. Hyvää kesän jatkoa. Terveisin S&S. No niin, myöskin hyvää kesän jatkoa sinne S&S:lle. Ja mitähän täältä muuta löytyy. Täällä olisi Tupäkki hammasharjoja. No, eipä taida tulla minulle tarpeeseen. Ehkä nämä voisi antaa hampalliselle Luikulle. Sille varmaan on tarvetta näillekin. Täällä on monivitamiini pore. Että ruveta poretta käyttämään. Hammaslankain. Jahas. Taitaa nämäkin mennä Luikun käyttöön. Sitten täällä olisi Watserin talouskulaa. Noin. Tää en oo katsonut videolla testata koskaan. Kiitoksia S&S:lle lähetyksestä ja muutkin mulle saa vanilähetyksiä pistää. Osoitetiedot ja lähetysohjeita niin löytyy kanavan tietoja ja välilehdeltä. Mutta jotta lähetyksen availu ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni appelsiinin ronkelo. Tekipä se hyvä. Noin, kosketelkaa toisianne. Se on morjesta.